Heippa hei! Tänään 6. joulukuuta Suomi täyttää 105 vuotta. Vuonna 1917 Suomi itsenäistyi Venäjän vallan alta. Ja itsenäisyyspäivää on juhlittu vuodesta 1919 asti. Se on myös kansallinen vapaapäivä. Suomessa itsenäisyyspäivän juhlinta on vakavaa ja hillittyä. Joka vuosi itsenäisyyspäivänä järjestetään juhlajumalan palvelus, juhlallinen lipunnosto ja puolustusvoimien sotilasparaati. Niitä voi seurata televisiosta. Tämän vuoden puolustusvoimien paraati järjestetään Haminassa. Monet käy itsenäisyyspäivänä hautausmaalla jättämässä kynttilän sankarihaudalle. Ja illalla 6 on tapana sytyttää 2 sinivalkoista kynttilää. Joillakin on tapana katsoa elokuvan nimeltä Tuntematon sotilas. Se perustuu Väinö Linnan samannimiseen kirjaan, joka kertoo konekiväärikomppanian koettelemuksista jatkosodassa. Kirja on sodan kritiikki ja suomalaisen sotilaan muistomerkki. Ja se on yksi suosituimpia suomalaisia kirjoja. Siitä on tehty 3 elokuvaa, joista vanhin, Edvin Laineen ohjaama, tulee telkkarista joka itsenäisyyspäivä. Illan kohokohta on ilman muuta Linnan juhlat. Linnanjuhlat on tasavallan presidentin järjestämä juhlavastaanotto, jonne kutsutaan kansan merkkihenkilöitä. Kansan edustajien ja sotaveteraanien lisäksi sinne kutsutaan taiteilijoita, urheilijoita ja eri maiden suurlähettiläitä. Yhteensä vieraita on noin 1800. Kutsun saaminen juhlaan on suuri kunnia. Linnan juhlat televisioidaan ja niitä seuraa vuosittain yli 2 miljoonaa suomalaista. Juhlan alussa kutsuvieraat jonottaa kättelemään presidenttiä ja tämän puolisoa. Jono on niin pitkä, että kättelyä kestää useampi tunti. Juontajat esittelee tärkeimmät kutsuvieraat ja arvioi näiden pukuja. Pukujen kommentoinnista on tullut tärkeä osa itsenäisyyspäivän perinnettä. Joka vuosi eri verkkomediat järjestää äänestyksen siitä, kuka oli Linnan kuningatar. 2 edellisenä vuonna perinteistä juhlavastaanottoa ei järjestetty koronapandemian takia.
tänä vuonna se voidaan taas järjestää, mutta pandemia otetaan edelleen huomioon. Tämän vuoden linnanjuhliin kutsutaan aiempaa vähemmän vieraita, noin 1300. Vieraina on muun muassa terveydenhuollon ammattilaisia ja vapaaehtoistyötä tekeviä. Suurin osa vieraista on tällä kertaa ensikertalaisia, eikä virkansa puolesta kutsuttuja, kuten yleensä. Valtiollisten juhlallisuuksien lisäksi monet eri tahot järjestää omia itsenäisyyspäivän tilaisuuksia. Suomea juhlistavat konsertit on suosittuja itsenäisyyspäivän alla, samoin kuin juhlava kahvittelu itsenäisyyspäivänä. Esimerkiksi Oulun kaupunki järjestää kaikille avoimet itsenäisyyspäivän kansanjuhlat, jonne on vapaa pääsy. Minä aion laittaa tänään hyvää ruokaa ja kahvitella pitkän kaavan mukaan. Illalla aion myös sytyttää ne kaksi sinivalkoista kynttilää. Ja tietysti mä katson, miltä linnan juhlat näyttää parin vuoden tauon jälkeen. Mitä mieltä sä oot suomalaisten tavasta juhlia itsenäisyyspäivää? Minusta nämä perinteet on aika vakavamielisiä ja juhlallisia, mutta ne sopii hyvin suomalaiseen introverttiin kansanluonteeseen. Hyvää itsenäisyyspäivää!